No niin, tervetuloa Enfon webinaariin. Tänään olisi keskustelun aiheena hankinnasta maksuun prosessi ja minkälainen säästöpotentiaali ja automatisointikohde se on. Tämä on otsikoitu talousjohtajan helpoimmaksi säästökohteeksi ja tänään olisi tarkoitus vähän tarkistella, että onko se sitä ja miten tämä säästökohde voitaisiin sitten saada toteutettua. Mun nimi on Roope Rauhalinna, mä olen Enfolla talousprosessikonsultti ja olen tehnyt tätä asiakkaiden talousprosessien kehittämistä ja konsultointia täällä Enfolla nyt 3 vuotta ja oma tausta on sitten vahvasti tuolla laskentapuolella ja myöskin konsultoinnissa. Ja jos lähdetään nyt sitten aiheeseen katsomaan, mistä tänään puhutaan, niin tuosta löytyy agenda. Eli ensimmäiseksi vähän perustellaan tuota väitettä, miksi tämä on talousjohtajan helpoin säästökohde. Katsotaan vähän lukuja, katsotaan vähän meidän tekemisiä tästä viimeisten vuosien aikana. Sen jälkeen vilkaistaan vähän automatisoinnin business casea, eli kun hankinnasta maksuun prosessia lähdetään automatisoimaan, niin minkälainen business case siitä tulee asiakkaalle. Kolmanneksi katsotaan, mitä tarkoittaa automatisoitu hankinnasta maksuun prosessi käytännössä, miten sen prosessin tulisi toimia ja minkälaisia haasteita siinä yleensä kohdataan, kun sitä lähdetään toteuttamaan. Ja sitten neljänneksi katsotaan ihan vähän konkreettisemmin näitä kehitystoimenpiteitä, millä tavalla tähän automatiikkaan päästään, minkälaisia kehitysehdotuksia yleensä me annetaan tähän prosessiin asiakkaalle ja mitä lähdetään sitten asiakkaan kanssa toteuttamaan. Ja lopuksi katsotaan vähän roadmapia, millä kaavalla me yleensä sitten niin kuin ajallisesti näitä asioita pystytään viemään eteenpäin. Lähdetään tuohon ensimmäiseen osaan, eli talousjohtajan helpoin säästökohde. Ihan ensin vilkaistaan vähän tällaista pitkää kaavaa hankinnasta maksuun prosessissa. Eli vähän katsotaan vuosikymmeniä taakse. Ja tässä on esitys, joka niin kuin nojaa siihen ajatukseen, että tässä on kehitystä tapahtunut ja ollaan päästy kohti automatiikkaa tässä hankinnasta maksuun prosessissa viimeisten vuosikymmenien aikana. Yrityksethän on tietenkin vähän eri vaiheissa tässä asiassa. Jotkut ovat pidemmällä ja jotkut ovat vielä vähän kauempana. Mutta periaatteessa, jos ajattelee tätä kategorisointia, niin tuolta hajautetusta taloushallinnosta ollaan pikkuhiljaa siirretty ensin keskitettyyn taloushallintoon ja sitten talouden palvelukeskuksiin. Samalla ollaan siirretty paperittomasta kirjanpidosta sähköistyvään taloushallintoon ja digitaaliseen taloushallintoon. Ja tämä näkyy sitten noissa KPI-esimerkkeissä, joita tuossa sivupuolessa välissä näkyy. Eli yleensä näistä talousprosesseista, joista nyt hankinnasta maksuun puhutaan, niin lasketaan näitä perus KPI-mittareita. Ja nämä keskeisimmät mittarit yleensä tässä prosessissa on just se, että kuinka paljon ostolasku maksaa tälle asiakasyritykselle ja sitten toisaalta kuinka monta ostolaskua pystytään käsittelemään ostoreiskontrassa per henkilötyövuosi. Ja tuosta nähdään nyt sitten millä tavalla tämä KPI on suunnilleen kehittynyt, kun tässä ollaan menty eteenpäin tässä hankinnasta maksun prosessin automatisaatiossa. Eli ollaan tuolta 10 euron ostolaskukohtaisesta hinnasta päästy tällä hetkellä tuonne 1 tai 1,5 ja 3 euron väliin niissä parhaissa yhtiöissä. Ja jatkossa tullaan pääsemään varmaan alle 1 euron per ostolasku. Eli ollaan saatu siitä semmoinen 90% säästöä noin keskimäärin jo tähän mennessä, mutta se, että missä tilanteessa yritykset tällä hetkellä on, niin tietenkään säästöpotentiaali ei ole vielä kovin monessa paikassa toteutunut tässä mittakaavassa. Ja toista kautta se näkyy sitten näin, että ostolaskumäärät, jotka menee läpi sieltä organisaatiosta, on kasvaneet jatkuvasti per henkilötyövuosi. Eli aiemmin ollaan pyöritty siellä muutamissa tuhansissa ostolaskuissa per organisaatio ja nyt päästään sitten 5-60 000 varmaan jatkossa. Ja tietenkin jos automatiikka viedään pitkälle, niin toi on jopa alakanttiin, että se voi olla merkittävästi suurempi määrä laskuja per henkilötyövuosi, kun tässä pystytään viemään eteenpäin. Tässä on vähän meidän asiakasreferenssejä, eli miltä pohjalta me puhutaan. On tehty 4 vuotta tällaisia talousprosessikartoituksia, ja tässä on sellaiset asiakkaat, jotka ovat meille antaneet referenssiluvan, eli ei suinkaan kaikki asiakkaat, joille näitä kartoituksia on tehty. Ja näiden asiakkaiden kanssa on sitten tutkailtu sitä, että mikä heidän nykytilanne on, ja millä tavalla tämä best practice pitäisi mennä tässä talousprosessissa, ja minkälainen kehityskartta siitä pitäisi rakentaa, että päästään siihen tavoitteeseen, eli automaattiseen taloushallintoon. Ja tältä pohjalta meillä on sitten erilaisia havaintoja, joita tässäkin
tässäkin webinaarissa nyt sitten käydään läpi. Ja tässä on seuraavaksi sitten tällainen esimerkkilaskelma yhdestä näistä meidän kartoituksista, jossa on analysoitu kaikki nämä 3 talousprosessia, eli tilauksesta kassaan, hankinnasta maksuun ja rekisteröinnistä raportointiin. Tässä nämä nyt on englanniksi, eli order to cash, purchase to pay, record to report. Ja tämä on hyvin tavanomainen esimerkki, tai hyvin tavanomainen keissi, eli tästä kakkostalousprosessista, eli hankinnasta maksuun löytyy ainakin se suhteellisesti suurin säästöpotentiaali, eli tässä kohtaa 67,3% kustannuksista. Ja sanottakoon, että nuo kustannukset siis sisältää tietenkin henkilöstökuluja ja IT-kuluja ja sitten muita tähän prosessiin liittyviä kuluja. Ja tämä on hyvin tavanomaista näissä kartoituksissa, että nimenomaan tämä hankinnasta maksuun on se prosessi, josta se suurin säästöpotentiaali löytyy. Se ei euromääräisesti välttämättä ole suurin, että yritysten tarpeet näille talousprosesseille vaihtelee ja joskus suurempi säästö voidaan saada näistä 2 muusta prosessista, mikäli niihin on sitoutunut huomattavasti suurempi määrä kuluja, mutta prosentuaalisesti eli suhteellisesti se on kyllä ollut poikkeuksetta suurin kehityskohde näissä yhtiöissä, mitä me on kartoitettu. Ja tämän vuoksi tämä on talousjohtajan helpoin säästökohde, koska tämä on myöskin prosessi, joka on standardein näistä 3, eli tavallaan nämä työkalut, joilla tätä automatisaatiota tehdään, toimii yleensä yrityksessä toiseen melko pienellä räätälöinnillä. Ja jos me nyt katsotaan sitten vähän, että mitä se business case tarkoittaa kun hankinnasta maksun prosessia automatisoidaan vähän tarkemmin, niin se jakautuu 2 osaan. Eli ensimmäinen osa on nämä ostoreskontran omat kustannukset, ja tässä on nyt pelkät henkilöstökustannukset. Ja tämäkin on laskelma, joka on asiakkaan kanssa laadittu yhdessä. Tässä on nyt esimerkkilaskelma tuossa oikealla, se on vähän mekaaninen, eli tämä on niin suunnittelua, jossa nähdään se, että kun automaatioaste lähtee nousemaan 0 kohti 100, niin tämä henkilötyövuositarve tipahtaa. Eli tässä on aika tehokas organisaatio pohjalla, joka pystyy tekemään yli 30 000 laskua tällä hetkellä, kuitenkin täysin manuaalisesti. Eli tässä organisaatiossa on sellainen tilanne, että laskut vastaanotetaan ostoreskontrassa, ne esitilioidaan, lähetetään kierrätettäväksi, sitten niitä kierrätyksessä vielä täydennetään ja kierrätyksen jälkeen korjaillaan. Ja hyvin tämmöinen tavanomainen prosessi näissä yrityksissä, joita me on kartoitettu. Ja kun tämä automatisaatio tehdään, eli mä puhun kohta siitä, että mitä se tarkoittaa, minkälainen se prosessi on sen automatisoinnin jälkeen, niin se tarkoittaa sitä, että tätä henkilötyövuositarve tällä ostoreskontrassa erityisesti lähtee huomattavaan laskuun. Ja tästä niin kuin täällä on ollut 4 työntekijää tekemässä tätä ostoreskontratyötä, niin 100% automatisaation jälkeen se muuttuu puolipäiväiseksi työksi. Ja tästä tietenkin sitten tulee niin kuin merkittäviä säästöjä, päästään henkilöstökuluissa, niin kuin sanotaan, yli 80% säästöjä. Ja tuossa vasemmalla on vähän aikaikkunaa, millä tavalla tämä voisi toteutua. Eli yleensä ykkösvaiheessa, joka kestäisi vaikka 12 kuukautta aloittamisesta ja yleensä niin kuin siinä kohtaa saadaan nämä eri järjestelmät käyttöön ja niiden ominaisuudet hyötykäyttöön, niin ensimmäisenä vuotena voidaan päästä sinne 20-40% automaation tuntumaan. Tämä tapahtuu yleensä sitä kautta, että ensimmäiseksi napataan se sopimustäsmäytys sieltä voimaan ja sitten lähdetään suurimpien toimittajien kanssa katsomaan, että muutetaan tätä laskun vastaanottoprosessia ja tietojen käsittelyä. Ja sitten toisessa vaiheessa, kun lähdetään nostamaan siitä ensimmäisten voittojen jälkeen sinne sanotaan 60-80% tuntumaan sitä automaatioastetta, niin se vaatii sitten yleensä jonkun verran muutoksia järjestelmiin, prosesseihin ja vaatimustasoon. Eli se alkaa niin kuin muuttua hankalammaksi ja se vaatii pitkäjänteisempää työtä, sen takia tämä kakkosvaihe kestäkin usein vähän pidempään. Ja sitten kolmannessa vaiheessa ollaan tavallaan tehty ne muutokset jo, niin silloin se on sitä viimeisen prosenttien puristamista ja niiden poikkeamia poistoa ja edelleen sitä vaatimustason nostoa, että siinä kohtaa sitten yleensä on täys luotto niihin omiin järjestelmiin ja sitten voidaan vaatia prosessin täydellistä noudattamista niin omilta kuin myöskin ulkopuolisilta toimijoilta. Ja silloin päästään tänne yli 90% automaatioasteeseen. Ja sitten kun mä sanoin, että tässä on 2 osaa tässä säästöpotentiaalissa, niin yksi osa on tätä ostoreskontratoimintaa, eli just sitä laskun käsittelyä, tiliointia ja tarkistamista, kierrättämistä. Mutta toinen osa ja itse asiassa merkittävämpi osa on usein siellä liiketoiminnoissa. Eli kaikkiin näihin talousprosesseihin liiketoiminnat osallistuu jollain tavalla.
Ja tässä tapauksessa, kun puhutaan hankinnasta maksun prosessista, niin siellä tietenkin hankinta tapahtuu liiketoiminnoissa, hankintaehdotukset tapahtuu liiketoiminnassa, hankintojen suunnittelu, toimittajien kontaktoinnit ja niin edelleen tapahtuu siellä. Ja itse asiassa suurempi osa työmäärää yleensä tässä hankintaprosessissa on nimenomaan siellä liiketoiminnassa. Ja tämän vuoksi, kun tässä kuvassa on tällainen jäävuori, niin periaatteessa siellä pinnan päällä näkyvä osa jäävuorta on se taloushallinnon osa. Se on se, joka näkyy tästä prosessista ja johon ne säästökohteet ensisijaisesti aina lasketaan. Mutta se piilossa oleva suurempi potentiaali koskee sitten liiketoimintaa, joka osallistuu siihen talousprosessiin. Ja kun nämä prosessit saadaan toimimaan luotettavasti ja yhdenmukaisesti, ja sitten saadaan erityisesti, ja tämä on tärkeää, niitä tilauksia tehtyä mahdollisimman automaattisesti ja tehokkailla työkaluilla, niin tämä hankinnan merkitys tai hankintaa käytettävä työaika siellä liiketoiminnassa pienenee. Ja kaikki poikkeamat, kun saadaan pois, niin luonnollisesti sekin vähentää merkittävästi sitä työaikaa, mikä liiketoiminnassa tulee. Tätä kautta se suurempi säästöpotentiaali itse asiassa on siellä liiketoiminnoissa, ja tämä tukee sitä end-to-end-ajattelua, jota Enfokin tässä talousprosessissa ajattelee. Ja nyt sitten mä näytän seuraavaksi, että mitä tämä tarkoittaa, kun prosessi on automatisoitu. Mikä on se optimiprosessi ja missä kohtaa ne oikeat kontrollipisteet oikein kuuluu olla. Ensiksi yleiskuvaa näistä 3 talousprosessista. Eli nyt tässä ylhäällä lukee tilauksesta, kassaan, hankinnasta, maksuun, rekisteröinnistä, raportointiin. Ja tämän päivän puheenaihehan on tuo hankinnasta maksuun. Mutta tämä alakuva koskee kaikkia näitä 3 prosessia. Eli kun puhutaan talousprosessista ja taloushallinnosta, niin täytyy ymmärtää se, että nämä ei ole taloushallinnon omia prosesseja, nämä talousprosessit, vaan nämä on koko yhtiön prosesseja, mikä tarkoittaa sitä, että talousprosessin alkupää on poikkeuksetta siellä liiketoiminnassa, ja liiketoiminta tuottaa sen lähtödatan näihin talousprosesseihin. Ja sen lähtödatan laatu ratkaisee sen, kuinka tehokkaasti se taloushallinto pystyy toimimaan ja kuinka paljon siellä vaaditaan työaikaa. Näin ollen, kun me lähdetään kehittämään ja automatisoimaan näitä talousprosesseja, niin kehitystoimenpiteet yleensä kohdistuu sinne prosessin alkupäähän, niiden lähtötietojen saamiseksi oikein, ja silloin se tarkoittaa sitä, että liiketoiminnan toimintatapoja ja työkaluja täytyy kehittää. Ja mä puhun tässä sitten loppuvaiheessa, mitä käytännön kehitystoimenpiteitä tällä tarkoittaa, ja mä en mene niihin nyt tässä vaiheessa vielä sen syvemmälle. Mutta sen verran sanon, että taloushallinnossa nämä talousprosessien ongelmat sitten poikkeamina. Eli tässä on kuvattu tällainen vuotava putki. Tämä on tämmöisen amerikkalaisen Ariban tekemä tutkimus kansainvälisten palvelukeskusten hankinnasta maksuun prosessin poikkeamien yleisimmistä syistä. Ja siinä niin suurimpia on tämmöiset, että laskulta puuttuu tilausnumero, laskulla on virheellinen hinta, virheellinen määrä. Tämä tarkoittaa sitten sitä, että kun tällainen lasku tulee, missä tällainen virhe on, tai omissa järjestelmissä on virhe, että nämä tiedot eroaa laskulla ja omissa järjestelmissä, niin silloin se lasku otetaan manuaalikäsittelyyn, silloin vaaditaan työvoimaa, ja sitten automatiikka ei tietenkään toimi siinä yhteydessä. Ja silloin kun lähdetään kehittämään näitä talousprosesseja, niin me ollaan kiinnostuneita, niin kuin mä sanoin, siitä liiketoiminnassa tapahtuvasta lähtötietojen syötöstä ja prosessin alkupäästä, niin me lähdetään usein sillä tavalla automatisaatiota viemään eteenpäin, että me tutkitaan näiden poikkeamien juurisyitä. Juurisyyt on siellä prosessin alussa liiketoiminnoissa ja annetaan kehitysehdotuksia sitten sinne, että ne juurisyyt saadaan pois ja lähtötiedot saadaan oikein. Ja tämä yleensä sitten tarkoittaa sitä hankintaprosessin ja tilausprosessin kehittämistä. Tässä on tavanomaisia tällaisia mustia pilviä, mitä me on havaittu näissä meidän kartoituksissa meidän asiakkailta. Eli minkälaisia ongelmia tässä hankinnasta maksun prosessin automatisaation toteuttamisessa on ollut ja miksi ne tunnusluvut ei näytä siltä, kun niiden pitäisi näyttää. Niin kuin mä siinä ihan ekassa slaidissa näytin, niin olisi toivottavaa, että päästäisiin sinne alle 1 euron per ostolasku hintaan, kun otetaan huomioon järjestelmäkustannukset, henkilökustannukset ja muut kustannukset. Mutta meidän kartoituksessa hyvin harva yhtiö on päässyt lähellekään sitä tasoa, että tosiasiassa näissä suomalaisissa keskikokoisissa yhtiöissä, jotka meidän tavoiteasiakkaita on, niin kyllä puhutaan vielä merkittävästi suuremmista KPI-arvoista. Ja tässä on niitä syitä sitten, eli just se, että prosessia ei omisteta ehkä kokonaan, ostotilauksia ei ole järjestelmässä, tätä end-to-end näkökulmaa ei ole, ja sitten on erilaisia prosesseja, eri organisaatiot tai yksiköt toimii vähän niin kuin osaoptimoiden, eli toiset joutuu korjaamaan vaikka toisten jälkeen ja niin edelleen.
monenlaisia syitä, mutta aika yhdenmukaisia juurisyitä sitten kuitenkin löytyy. Mutta se, mihin me tähdätään, on tämä optimiprosessi. Ja tässä mulla on itse asiassa ylhäällä tämä optimiprosessi, miten se prosessi pitäisi toimia, että tämä automatiikka saadaan toimimaan. Ja sitten tuossa keskellä on tuo nykyprosessi ja robotiikka. Eli nyt realismiahan on se, niin kuin mä näytin tuossa alussa, että nämä on pitkiä kehitysprojekteja, kun lähdetään muuttamaan liiketoiminnan toimintatapoja ja ohjelmia ja järjestelmiä, käyttöliittymiä ja integraatioita ja muita. Ja se tarkoittaa sitä, että sieltä tulee kyllä vastustusta myös näille muutoksille, että tavallaan liiketoimintaa kehitetään yleensä liiketoiminnan ehdoilla, ja tässä puhutaan nyt talousprosessista ja se mielletään taloushallintoon, ja silloin se liiketoiminta kyllä todennäköisesti jossain määrin aina vastustaa näitä muutoksia ja haluaisi jatkaa entisellään. Ja sen vuoksi on olemassa tavallaan jo tämmöinen kahden ladun taktiikka, mikä on mielekäs. Eli pyritään tuohon optimiprosessiin vaihe vaiheelta, käyttötapaus käyttötapaukselta, toimittaja toimittajalta. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä tehdään, tai asiakas tekee siis tietenkin hankintaehdotuksia, hankintaehdotukset hyväksytään ja niistä sitten muodostetaan tilauksia. Ja sitä kautta pyritään saamaan kaikki lähtötiedot, mitä tarvitaan, jotta tarvittava tieto saadaan sekä kirjanpitoon, eli saadaan kohdistukset oikein, ja saadaan myös siihen laskun tarkistukseen kaikki tarvittavat tiedot. Eli kun lasku tulee, niin se tilaus vastaa laskua. Ja tässä tietysti täytyy muistaa sitten, että myös tavaran tai suoritteen vastaanottomerkinnän täytyy vastata sitä laskua. Mutta silloin kun tämä alkupää tästä prosessista on toimiva ja järjestelmästä löytyy kaikki tiedot, niin silloin kun lasku tulee, niin laskun tarkastus ei enää vaadi toimenpiteitä ostoreskontrassa, vaan tiliointitiedot, kohdistustiedot ja hyväksymistiedot löytyy järjestelmästä valmiina ja lasku on valmis maksatukseen, jos se vastaa sitä hyväksyttyä tilausta. Tämä on se optimiprosessi ja tähän päästään pitkän kehitystyön tuloksena. Mutta niin kuin mä sanoin, niin kahden ladun taktiikka on realismia ja järkevä. Se tarkoittaa sitä, että meillä on tämä kakkoslatu menee tässä keskellä, tämä nykyprosessi ja robotiikka. Eli kun Enfokin ottaa vastaan näitä asiakkaiden talousprosesseja hoitakseen, niin me ei niin kuin dogmaattisesti yritetä päästä tähän optimiprosessiin ja unohdeta sitten sitä arkitodellisuutta, vaan tosiasiassa sitten täydennetään tätä meidän mallia tällaisella oppivalla tilioinnilla ja robotiikalla. Eli se tarkoittaa sitä, että hankintaprosessia kyllä otetaan pikkuhiljaa käyttöön, mutta hyväksytään se, että kaikkia tilauksia välttämättä ei tule jatkossakaan löytymään. Ja silloin mennään tämän vanhan kaavan mukaan, eli laskuja vastaanotetaan, vaikka niissä ei ole tilausta. Ja silloin sitten käytetään tällaista robotiikkaa ja oppivaa tiliointia, mikä tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että kun lasku tulee, niin robotiikan avulla sitten tarkistetaan aiemmat kirjaukset tähän samaan laskuun tai toimittajaan tai laskutyyppiin tai muuhun liittyen. Pyritään löytämään niin kuin vastaava tapaus historiasta ja tehdään sille sitten oletustiliointi ja lähetetään se tällaiseen niin kuin kevyeen kiertoon, jossa sitten päätetään vähän tapauskohtaisesti, että mitä toimenpiteitä siellä kierrätyksessä tarvitsee tehdä, mutta joka tapauksessa saadaan sitä työaikaa pois sekä ostoreskontrasta, joka ei enää joudu niitä laskuja itse käsittelemään, ja sitten saadaan myös työaikaa pois sieltä kierrätyksestä, kun liiketoiminta saa valmiiksi käsitellyn laskun vaan nähtäväkseen. Ja tällaisissa oppivan tilioinnin tapauksissakin on mahdollista päästä todella korkeisiin automaatioasteisiin, eli on mahdollista päästä yli 90% automatiikkaan tämän robotiikan avulla, jolla sitten noin 10% vaikka laskuista voisi jäädä sinne sitten ihan aitoon manuaalikäsittelyyn, jossa ne joudutaan tilioimaan siellä käsin. Mutta sitten, tämä oli nyt esitys siitä, että miten tämä prosessi pitäisi toimia ja mikä se niin kuin realistinen lähestymistapa tämän automaation toteuttamiseen on. Eli tähdätään siihen optimiprosessiin, jossa hankinnasta maksun prosessi alkupää ja loppupää nivoutuu yhteen, mutta tuetaan sitä tällä robotiikalla ja sen aikaa, kun kestää se hankintaprosessin digitalisointi ja sen hankinta- ja tilausehdotusprosessin toimittaminen maaliin asti, niin tuetaan sitä tällä robotiikalla ja oppivalla tilioinnilla. No nyt sitten loppuosa tästä esityksestä. Mä käsittelen näitä aitoja kehitystoimenpiteitä ja lopuksi vähän roadmappia, millä tavalla päästään tähän optimiprosessiin, minkälaisia muutoksia ja kehitystoimenpiteitä siellä hankinnasta maksuprosessissa pitäisi asiakkaalla tehdä. Ja tämä on nyt sama malli, mitä me tehdään näissä meidän kartoituksissa. Eli kun me tehdään
talousprosessikartoituksia meidän asiakkaille, niin ne aina päättyy näihin samantapaisiin kehitysehdotuksiin. Sillä erotuksella tietenkin, että nyt mä puhun näistä vähän yleisemmin, ja niissä kartoituksissa tietysti se kohdistetaan siihen asiakkaan oikeaan toimintaan, oikeaan järjestelmiin, ja siitä lasketaan sitten myöskin oikeat KPI-mittarit ja säästöpotentiaalit euroina. Ensimmäinen kehitysehdotus hyvin usein näissä meidän kartoituksissa on ollut tämä, että talousprosessin end-to-end omistajuus pitäisi nyt alkuun tunnistaa, jotta voidaan niin kuin viedä tällaista pitkän tähtäimen kehityssuunnitelmaa eteenpäin. Tämä tarkoittaa sitä, että usein liiketoiminnassa otetaan esimerkiksi uusia työkaluja tai uusia prosesseja käyttöön, mutta aina se loppupää tästä talousprosessista, joka nyt sitten on vaikka tässä tapauksessa laskun maksaminen tai laskun käsitteleminen, tai jossain muussa tapauksessa voi olla niin kuin rahojen vastaanottaminen tai kirjanpito tai raportointi tai joku muu, niin se ei ole aina mukana näiden uusien työkalujen prosessien käyttöönotossa, ja silloin sinne tulee vähän yllätyksiä, että minkälaista lähtödataa siellä prosessin alkupäässä tuotetaan, ja se ei tuekaan sitä automaattista taloushallintoa, vaan johtaa siihen, että poikkeamia syntyy ja käsityötä ja manuaalista työtä joudutaan tekemään. Tällainen end-to-end-ajattelu tarkoittaa sitä, että asiakasyritys määrittää näille talousprosesseille, näille 3 talousprosesseille tilauksesta kassaan, hankinnasta maksuun ja rekisteröinnistä raportointiin omistajan ja laskee sille KPI-mittarit ja niille tavoitteet ja alkaa seuraamaan niissä tapahtuvia poikkeamia ja poikkeama seurantaa ja hallintaa käyttäen sitten laatii kehityssuunnitelma, jolla näistä poikkeamista pyritään pääsemään eroon. Ja se tarkoittaa sitä, että pyritään pääsemään eroon siitä tilanteesta, että liiketoiminta vastaa siitä prosessin alkupäästä ja taloushallinto vastaa siitä prosessin loppupäästä. Ja kun taloushallinto pyytää, että tätä prosessia pitäisi vähän kehittää, jotta he pääsisivät ylimääräisestä työstä eroon, niin liiketoiminta sitten ei tavallaan korvaa lotkauta sille, koska ne on hallinnollisia hommia ja liiketoimintaa kehitetään liiketoiminnan näkökulmasta. Eli yritetään päästä tästä osaoptimoinnista eroon. Ja tuossa tuo alin kommentti on todella tärkeä, niin kuin mä jo sanoin, viittasin tähän, niin muutokset kohtaa usein vastustusta näissä liiketoiminnoissa. Ja sen takia, jotta tämä asia saadaan kuntoon ja näitä talousprosesseja pystytään ihan oikeasti automatisoimaan, niin johdon sitoutuminen on aivan keskeinen menestystekijä sille, että näitä talousprosesseja pystytään yhdessä viemään eteenpäin ja keskitetysti kehittämään. Sitten on tällainen iso ryhmä kehitysehdotuksia. Mä olen otsikoinut sen järjestelmien kehittämiseksi, joka on tietty vähän abstrakti, mutta mä yritän tässä konkretisoida sitä tässä näin. Hankinnasta maksuprosessin automatisoinnissa yleensä ensimmäinen ryhmä kehitysehdotuksia kohdistuu näihin tietojärjestelmiin. Ja esimerkkejä näistä kehityskohteista mä olen luetellut tuossa alla, eli on olemassa tällaisia erilaisia integraatioita, missä pyritään saamaan se data sinne sekä oman prosessin alkupään järjestelmiin että loppupään järjestelmiin ehjänä, kokonaisena ja luotettavana. Ja pyritään integraatioiden avulla vähentämään sitä tiedon siirtelyä ja erilaisen käsityöhön käytettävää aikaa. Myöskin se voisi tarkoittaa sitten vaikka tilausten lisäämistä toimittajaintegraatioiden kautta, jolla puhutaan sitten vaikka tilausvahvistusten ja toimitusvahvistusten ja muiden uittamisesta integraatioiden kautta omaan järjestelmään. Toinen kokonaisuus yleensä on käyttöliittymät, eli on se tilanne, että kun oli se jäävuorikuva, ja mä kerron, että paljon ihmisiä osallistuu tähän talousprosessiin, niin se tarkoittaa sitä, että usein liiketoiminnassa hankintoja vaikka tekevät ihmiset ei käytä näitä järjestelmiä ihan päivittäin, jolloin nämä käyttöliittymät ei ole niin tuttuja heille ja näitä ei ole suunniteltu välttämättä heidän näkökulmastaan. Ja silloin siinä on tietysti riski, että tulee vääriä tietoja ja käyttöliittymät pitäisi tavallaan olla sellaisia, että tällä harvemminkin niitä käyttävät ihmiset syöttää automaattisesti ne tiedot oikein. Ja käyttöliittymät pitäisi suunnitella sitä kautta. Varsinkin jos käytetään tällaisia korkeasti integroituja järjestelmiä, nyt tulee esimerkiksi SAP mieleen tässä, en nyt sano, että SAPissa just tämä tilanne on, mutta vastaavia järjestelmiä, niin ne käyttöliittymät ei aina ole sillä tavalla ymmärrettäviä, että satunnainen käyttäjä osaisi varmasti syöttää ne tiedot sillä tavalla, että prosessi kulkee automaattisesti sen jälkeen oikein. Kolmas kokonaisuus yleensä koskee masterdataa, eli on hyvin tärkeää,
on oikeat ja yksinkertaiset masterdata-tiedot, eli ei ole eri yhtiöissä ei ole erilaisia toimittajakantoja tai on vaikka ennakkoperintärekisteritiedot kunnossa. Ja tämä on usein ongelma. Ja erityinen ongelmahan tämä on ehkä tuolla tilauksesta kassaan prosessissa, mutta kyllä tässä hankinnasta maksun prosessissakin näyttelee jonkinlaista roolia. Sitten eri käyttöönottamattomat ominaisuudet näissä järjestelmissä. Eli Suomessahan on yrityksillä aika hyvät tietojärjestelmät käytössään, mutta valitettavasti siellä on paljon ominaisuuksia, mitä ne yhtiöt eivät ole ehtineet tai osanneet ottaa käyttöön, koska sitten se vaatisi sitä, että joko lähtödataa tuottava prosessi alkupää pitäisi laittaa kuntoon tai sitten se voisi vaatia vaikka IT-resursseja, mitä ei ole ollut käytettävissä tai ylipäätään ei ole ollut sitä kehitysresurssia siellä omassa organisaatiossa käytettävissä. Ja viides tähän liittyvä kokonaisuus voisi olla vaikka poikkeamaraportointi tai automaattivalidointi, mikä nyt tarkoittaisi sitä, että kun sitä tietoa joudutaan jossain tilanteessa tarkistamaan, niin sen sijaan, että kahlataan läpi jotain isoja aineistoja, niin tämänkin pystyy automatisoimaan niin, että lähtö- ja vastaanottavan pään niin kuin ne oletustiedot on syötetty jonnekin ja joku kone osaa sen sitten katsoa, että missä se poikkeama on ja keskitetään sitten ne korjaustoimet suoraan niihin poikkeamiin. Tämäkin on isojen transaktioiden organisaatioissa, niin tämä on ihan toimiva tapa vähentää sitä työaikaa ja liittyy nimenomaan tähän järjestelmäkehitysasiaan. Sitten seuraava ryhmä näitä kehitysehdotuksia liittyy tähän prosessin kehittämiseen. Eli se tarkoittaa sitä, että on havaittu usein näissä yhtiöissä, että nämä hankinnan ja tilausten, varsinkin tämä tilausprosessin suunnittelu on jäänyt jollain tavalla puolitiehen. Eli se tarkoittaa, että on olemassa eri tapoja hankkia, tehdä ostoksia, tehdä tilauksia ja tämä sallitaan. Ja tämä on niin kuin ongelma siinä mielessä, että pitäisi olla yksi prosessi, jota sitten voisi lähteä kehittämään. Ja varsinkin sitten, jos on konserni, jossa on monta yhtiötä tai yhtiö, missä on monta yksikköä, tai sitten erityisen salliva kulttuuri, niin tämä on niin kuin iso ongelma. Ja kun tällaisia uusia prosesseja suunnitellaan, niin sekin on usein havainto, että se jalkautuminen on sitten jäänyt puolitiehen. Ja tämä on nyt sitä muutosjohtamista ja tämä on sitä prosessin omistajuutta ja tämä liittyy vähän kaikkeen, mutta edellytys tälle toimivalle hankinnasta maksun prosessille luonnollisesti on se, että nämä prosessit on kuvattu ja jalkautettu asianmukaisesti. Mutta tuohon äskeiseen liittyen hyvin tavanomaisesti joudutaan myöskin antaa kehitysehdotuksia siihen, että vaatimustasoa pitäisi saada ylös. Eli varsinkin taloushallinnon helmasynti on usein ylipalvella näitä talousprosessin muita osapuolia. Ja tämä on sellainen asia, jossa toisaalta talousihmiset, kun tästä heille mainitsee, niin kyllä nyökyttelevät, mutta sitten pelästyvät sitä, että ei ole niin kuin rahkeita alkaa vaatimaan, että heidäthän niin kuin suunnilleen ajetaan ulos talosta, jos he alkavat vaatia liiketoiminnoilta, vaikka että tilaukset täytyy olla järjestelmässä tai että korjatkaa itse oma lähtödatanne kuntoon. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että niin kauan kun se korjailu jatkuu ja otetaan vastaan sitä puutteellista lähtödataa, niin näitä juurisyitä ja vääriä toimintamalleja siellä lähtöpäässä ei olla edes halukkaita korjaamaan. Ja tämä itse asiassa sitä lähtödata-ongelma ja tämä vaatimustaso-ongelma ei koske pelkästään niitä omia ihmisiä, että myöskin toimittajilta voidaan nostaa sitä lähtödata-vaatimustasoa. Ja on olemassa esimerkiksi tämä no PO, no pay-periaate, mikä tarkoittaa sitä, että jos tilausta ei ole tehty sinne omaan järjestelmään ja annettu asiakkaalle sitä PO-numeroa, eli purchase orderia, tilausnumeroa, niin silloin laskua ei makseta. Ja tämä pyrittäisiin vielä, jos olisi oikein tehokas prosessi, niin pyrittäisiin automatisoimaan, mikä tarkoittaa sitä, että kone katsoo suoraan laskulta, että jos tilausnumeroa ei löydy ja sitä ei ole meidän järjestelmässä, niin automaattisesti lähtee reklamaatio toimittajalle siinä. Ja viides kehitysidea tai tämmöinen kehityshanke yleensä on sitten se, että tilauksia pitää saada lisää. Ja tämä liittyy just siihen optimiprosessin käyttöönottoon. Eli pikkuhiljaa pitää saada niitä tilauksia sinne järjestelmiin niissä tapauksissa, kun niitä ei ole. Et muuten tämä loppupään automatiikka ei tule koskaan toimimaan, jos niitä tilauksia ei ole. Et sitten vaihtoehdoksi jää vaan se robotiikan käyttäminen.
Ja se, että mikä tässä on niin kuin se keskeinen idea on se, että me ei suinkaan haluta siirtää sitä työmäärää, joka taloushallinnossa nyt on tehtäväksi sinne liiketoimintaan. Et sehän on ihan väärä tapa lähestyä tätä, mutta se on se yleinen pelkotila ja se muutosvastarinnan niin kuin syy ajatella, että miksi nämä liiketoiminnan ihmiset joutuu tekemään näitä hallinnollisia töitä. Joten tämä tilausten lisäämisessä pitää onnistua sillä tavalla, että se ei lisää työaikaa merkittävästi siellä liiketoiminnassa. Ja mitä se sitten käytännössä voi tarkoittaa? Niin se tarkoittaa, että pitää saada mahdollisimman automaattisesti nämä tilaukset. Ja tämä riippuu tietysti liiketoiminnasta, toimittajista ja monesta muusta asiasta, että millä tavalla ne sinne saadaan. Mutta tässä on joitakin esimerkkejä, miten näitä voidaan toteuttaa. Eli ensimmäinen esimerkki tässä on toimittajaintegraatiot ja sanomavälityksen lisääminen, minkä mä mainitsinkin. Eli pyritään toimittajalta saamaan tilausvahvistukset, toimitusvahvistukset ja muut suoraan hankintajärjestelmään. Toinen asia voisi olla toimittajaportaalit, mikä tarkoittaa sitä, että toimittajat itse syöttää näitä laskutettavia asioitaan johonkin järjestelmään, josta sitten muodostetaan näitä tilauksia. Tämä toimii erityisen hyvin sellaisille toimittajille, joilla on ehkä vajaat resurssit tai vajavaiset järjestelmät, joiden kanssa näitä asioita voi tehdä. Kolmas ryhmä on katalogitilaaminen, mikä sitten vaatii aika kehittynyttä hankintajärjestelmää, mutta sitä kautta saadaan niin kuin nopeutettua sitä tilausten tekemistä. Neljäs asia on verkkokauppaintegraatiot, eli että sillä tavalla kun joka tapauksessa usein toimitaan, että käydään verkkokaupassa ostamassa tuotteita, niin saadaan sitten sieltä verkkokaupasta suoraan integraation kautta sinne omaan järjestelmään nämä tilaukset. Ja on monia muitakin tapoja, niin kuin mä mainitsin, että nämä riippuu sitten asiakkaan tilanteesta ja toimintatavasta, että mikä on se järkevä tapa aina lisätä näitä tilauksia. Sillä tavalla, että se työmäärä siellä hankintapäässä ei lisääntyisi merkittävästi. Sitten kuudes kehitysehdotus, ja tämä on itse asiassa toisiksi viimeinen, on sopimustäsmäytyksen automatisointi. Eli tämä on usein se ensimmäinen asia, niin kun mä näytin sitä 3-vaiheista roadmappia, niin tämä on niitä ensimmäisen vuoden asioita, tätä sopimustäsmäytyksen käyttöönotto. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yrityksille tulee tietty määrä sellaisia laskuja, jotka toistuu kuukausittain samanlaisena, vaikka vuokrat, vastikkeet, puhelinlaskut, siivoukset, jotkut muut IT-kulut ja niin edelleen. Eli saadaan jotain palvelulaskuja tai muita joka kuukausi ja ne perustuu johonkin sopimukseen. Niin näitä varten olisi syytä ottaa käyttöön tämmöinen sopimuskanta, johon syötetään nämä sopimustiedot, mitkä toimittaja, kuinka usein se laskuttaa, minkä kokoista laskua sieltä odotetaan. Ja sille ehkä määritellään joku toleranssi, jos puhutaan vaikka puhelinlaskuista, että odotetaan vaikka alle 40 € laskuja tai jotain muuta. Niin tätä kautta saadaan automatiikkaa niin, että kun semmoinen lasku joka kuukausi tulee, niin sitä ei tarvitsisi kierrättää, vaan sitten sitä voisi suoraan verrata siinä sopimuskantaan ja todeta, että tämä on ehtojen mukainen lasku, tällaista laskua me odotettiin, tämä voidaan hyväksyä. Ja tästä kautta saadaan usein niin 10-20% näistä laskuista hyvin nopeasti automatisoitua. Ja heti saadaan sitä työmäärää sieltä liiketoiminnasta pois, kun kierrossa olevia laskuja määrä laskee. Ja sivutuotteenahan tässä syntyy sitten tällaista sopimuskantaa ja sopimuksen hyväksymisprosessia. Ja sitten viimeinen kehityskohde on se, että niin kuin mä mainitsin, että mennään kahta latua pitkin, niin tämä robotiikka ja oppiva tiliointi. Tämä on täydentävä malli, eli tämä ei korjaa sitä ongelmaa, että se hankintaprosessi ja tilausprosessi ei ole kunnossa, vaan tämä pohjaa siihen ajatukseen, että hyväksytään se, että tilauksia ei ole järjestelmässä, ja kun lasku tulee, niin sitten vaan katsotaan, miten se on aiemmin tilioitu, ja annetaan koneen tehdä se tiliointi, ja tehdään tämmöinen kevyt kierrätys. Vähennetään kyllä käytännössä työaikaa, mutta valitettavasti kontrollipiste on edelleen väärässä kohdassa, eli on vaikea tietysti reklamoida laskusta, jos tavarat on vastaanotettu ja käytetty jo siinä vaiheessa. Eli se hankintaprosessin ja hankintapään kehittäminen jää tavallaan uupumaan, jos tyydytään tähän vaihtoehtoon. Mutta tämä on se tapa, jolla nopeasti saadaan kyllä aikaa pois ja päästään nopeasti siihen säästöpotentiaaliin, mikä siellä ostoreskontrassa on olemassa. Tässä on näitä asioita, joita tänään oli tarkoitus käydä läpi. Ja se, miten tämä sitten näkyy roadmappina, niin tässä on vähän vuosilukujakin laitettu. Eli me uskotaan, että noin 3 vuodessa on mahdollista päästä siihen optimiprosessiin, jolloin meillä on tilausjärjestelmät kunnossa ja luotetaan siihen prosessiin siinä tasolla, että voidaan nostaa sitä vaatimustasoa
Ja lähdetään liikkeelle yleensä sopimustäsmäytyksestä ja sitten myöskin tilaustäsmäytyksestä näiden isompien toimittajien osalta. Ja sitä tuetaan sitten tällä Smart Process Automationilla, eli oppivalla tilioinnilla ja robotiikalla. Ja 2-3 vuoden aikana tämä asia saadaan kuntoon ja sitä pitää ehdottomasti tukea tällä end-to-end prosessin omistajuudella ja johtamisella. Ja tässä on oikeastaan tämä materiaali nyt tältä osin. Mikäli haluatte olla yhteydessä näihin asioihin liittyen, niin tässä on mun yhteystiedot. Kaikille osallistujille lähetetään tästä vielä sähköpostilla kiitosviesti ja siinä tulee sitten myöskin omat yhteystiedot mukana ja mielellään jatketaan keskustelua näistä asioista teidän kanssa jatkossakin. Tältä osin ei nyt sitten mun puolesta muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja oikein lämmintä kesää. Hei hei!